Morjesta, huomenta. Atsoreille ollaan menossa päivä 3. Nyt kello ei ole 9 kello joo. 260 mailia meillä vielä jäljellä. Ja yö meni tosi hyvin. Se päästi purjeella tulemaan hyvin ja vauhtiakin oli ihan riittävästi. Mutta nyt, just nyt, niin jostakin syystä se rupesi kääntää vastaseen meille tuon tuule. Ja sitten tuo vähän kasvokin tuo tuuli. Mä sitten hakkin tuolla Karminillakin meille vielä ennusteen, niin ennusteen mukaan pitäisi tällä hetkellä tuulla 2,8 metriä. Siis tällä hetkellä tässä 2,8 metriä sekunnissa ja pohjoisesta. Me ollaan menossa luoteeseen. Mutta ei saa muuta, kun me vaan nyt ei sitten kuleta ihan niin lujaa kuin pitäisi siihen, että me ollaan silloin 4. päivänä siellä perillä. Mutta katsotaan sitten, kun ollaan lähempänä, niin tässä on vielä 260 mailia tosiaan jäljellä. Ja nyt jos se loppuu tuo tuuli siellä lopussa tuolla noin jossakin, niin sitten me voidaan moottorilla mennä purjeavusteisesti. 235 mailia jäljellä ja kello on kohta 2 päivällä ja moottori käynnissä. Lopputuuli ihan kokonaan. Merikin on välillä, se on melkein ihan rasvatyyni, mutta tommonen niin kuin todella tyyni kyllä. Mehän monesti tällain, kun on tämmöisiä niin kuin pitempiä joko päiviä tai pitempiä tämmöisiä ylityksiä, että ollaan useampi päivä liikenteessä, niin minä itse katon monesti niitä säitä sillä tavalla, että se ei haittaa, vaikka se alku on vähän kovempi. Että se loppuisi, että edes niin kuin loppua kohti sitten vähän tyyntyisi. Se johtuu siitä, että se alkuun niin sitä jaksaa mennä. Ja sitten mitä pitempään täällä merellä on, niin se rupeaa sillä lailla tietenkin väsyttää se oleminen. Niin sitten kun tulee tämmöistä rauhallista, niin sehän on mukava sitten olla, kun se käytännössä on melkein sama asia, ootko sä tässä vennessä tässä merellä vai sitten jossakin sataamassa tai ankkurissa. Tietenkään ei pääse maahan koskemaan, mutta muuten niin se oleminen on lähes yhtä helppoa. Toki nyt vielä jonkun verran keikkuu, koska se on vanhaa aaltoa tuolla tulleen. Ei ihan ole vielä tasaista. Mutta kaikki on kyllä toiminut hyvin tähän asti. Maasähkökin, mikä laitettiin, niin se toimi, on toiminut. Ollaan saatu lämmitettyä ruokaa ja kaasuhella on toiminut ja autopilotti on toiminut tosi hyvin. Sinnekään ollut mitään. Muutaman kerran se on sanonut sen, että siinä on se rudder river errori. Eli se on tuo peräisin anturi joku ongelma. Ja välillä kun tuli niitä puuskatuulia, niin tämä lähti sitten niin nousemaan, niin silloin se tietenkin hälyttää, että se kurssi muuttuu liikaa. Mutta sen se saa korjattua tietenkin itse aina tuon. Totta kai se säikäyttää silloin yöllä. Meillä ei sillä ole mikään kiire. Me pienesti on, no meillä on joku 1700 kierrosta moottorissa. Niin, että meillä ei sillä ole nyt hätää, että se riittää, että me ollaan silloin tiistaina, silloin aamulla, aamupäivän aikana, päivällä, milloin ollaankaan, niin perillä. Niin sillä nyt ei sitten turhaa huuvatetta tuota moottoria. Että mennään rauhassa ja jos rupeaa tuulemaan, niin sitten veetään purje. Se voi olla, että jonkun, että tässä käy aina välillä semmoisia tuulenpyörteitä, niin me sitten vejetään purje. Niin kuin nytkin näyttää, että pikkusen on tuommoista väreettä tuossa meren pinnassa. Saattaa joku 1 metriä, 1,5 metriä sekunnissa jopa tuulla. Katsotaan.
No 1,9 metriä sekunnissa. Saasta 20 ja käytännössä se ei tuule. Jos pysähyttäisi, niin joo, tuulimittari pyörii ihan tällain valtomenaan. Merellistä evästä täällä. Paistinpannulla paistettua, oliko täällä tonnikallaa ja täällä on vaikka mitään välissä. On, varmasti on hyvää, maistuta. Tämä pitää ainakin sanoa, että on tosi. Eikö on tää hyvä? Moottori on ollut käynnissä melkein koko ajan sitä edellisestä klipistä. Sitten välillä on tuullut sen verran, että on päästy purjeella, päästi aika lujaakin välillä. Ja nyt taas sitten ei tuule ollenkaan. No nyt leppuutetaan tuota maaston purjetta tuossa. Keulan kenua otettu pois. Mutta jos se sattuisi ruveta vielä tuuleen, niin se jaksaisi sitten vettää tuo. Se olisi levännyt. 208 mailia, kun meillä on jäljellä vielä. Kello on 7. Vettä on alla reilu 3 kilometriä. Yhtään kallaa ei ole nähty. On toivottu, että nähtäisi sinivalas. Olisi mahtavaa nähdä sinivalas, mutta ei, täällä ei ole näkynyt niitä. Mä en tiedä, kuinka harvinaista se on nähdä semmonen. Eessäpäin näyttää olevan jonkunlainen sadealue, että saa nähdä minkälainen, kuinka märkää vettä sieltä tulee sitten. Ja sieltä tulee lisää merellisiä. Thank you very much. Obrigado. Ruukataan Portugalissa, sanotaan muuten kiitos, jos on obrigado. Se on muuten jännä tuo portugalin kieli, niin koska on itse kuvitellut, että tuo espanja ja portugali, että ne on aika lailla samanlaisia. Ja kyllähän siellä on paljon samojakin. Mäkin menin kahvia mukaan tilaamaan. En tiedä, miten se portugaliksi ruukataan tilata, mutta ajattelin, että se on niin kuin espanja. Ja espanjaksi koitin kahvia tilata. Se seisoi se kahvin tekijä, niin siinä silmät pyöreinä ja kahto, että mitähän tuo tuli sölökkäämään. Mä sitten sanoin, että yksi kuppi kahvia. Niin rupes tulemaan. Hei, nyt on semmosia ääniä taustalla, että äkkiä tai joku voisi luulla, että me ei oikeasti ollakaan merellä. Ja piipaa kuuluu, että mä screen screeniin vaan tässä striimaan. Kello on 9 ja just saa rupesin sanomaan, että saatiin vähän tuulta, että päästiin purjella menemään. Toki pikkusen väärään suuntaan mennään, mutta nyt se sitten loppui saman tein se tuuli. On tämä ollut haastavaa kyllä tämä päivä. Semmonen, niin me mennään nyt pikkusen vähän niin kuin alaspäin, eli etelään päin enempi kuin mitä meillä se reittisuunnitelma on. Kun meidän säätieteilijältä tuli viesti, että se rupeaa tuolta lounasta tuulee maanantaina, eli vähän aikaisemmin, niin nyt kun me mennään alaspäin, niin me ehkä sitten päästään siihen lounaistuulella nousemaan takaisin tuonne reitille. Tämmöinen haave meillä on siinä. Onko meillä vähän liian tiukalla? Tuleeko jostakin muusta suunnasta nyt? Tuo tosiaan tuo eturanna läpättää sen takia, kun sieltä puuttuu kokonaan se kiristys. Se on etuliikin se kiristysnaru tai mikä köysi onkaan. Niin. Olisiko se nyt säätty suurin piirtein oikein? No niin, katsotaanpa päästäänkö me purjeella miten menemään. Onko yö taas purjeella menoa vai moottorilla ja purjeella vai
vai purjella ja moottorilla, vai miten sitä mennään. Kello on tosiaan 9 ja vähältä 200 mailia meillä enää jäljellä. Jos nyt yöaikana päästäisiin menemään se, mitä meidän pitäisi päästä, 60 mailia, 70 mailia sinne huomiseen 12 mennessä, niin silloin me oltaisiin tiistaina 12 aikaa perillä, eli yli huomenna. Se sade pikkusen meni tuosta meidän vierestä. Siinä on, se on sillä, että siinä on niinku sadealueita, jotka menee, niin me mentiin vähän niinku sitä välistä. Tuossa on tuossa ihan lähellä sattaa. Ja nyt näyttää ihan kirkkaalta taivastolla eesäpäin. Tuonne kohti sinne me ollaan menossa. Mutta tää päivä oli kyllä ihan mukava sillain. Kumminkin niin sai vähän aikaa olla sillain pikkusen rauhallisemmassa kelissä. Että se ei jatkunut sitä paukuttamista, tai ei se nyt paukuttanut, mutta kumminkin sitä höykkyyttämistä ja menemistä. Tuntui sillä ihan mukavalta. Mutta hei, kiitos kaikille niille, jotka oli tämän päivän meidän mukana. Me ei osata laskea, mutta onko tämä nyt niinku kolmas päivä ilmeisesti. Ja meillä on vielä yksi kokonainen päivä ja sitten se tynkäpäivä jäljellä. Eli periaatteessa 2 yötä ollaan vielä reissun päällä. Päästään sinne Azoreille vai mitkä ne olikaan. Saarta mä nyt en vieläkään muista, että mikä se on niistä. Se on kumminkin se toiseksi lähimmäinen, kun lähdetään siitä tuosta Madeiralta menemään. Siinä on semmoinen ihan pikkuinen saari, sitten siinä on seuraava semmoinen Pitkulan mallinen. Ja ilmeisesti siinä kaupungissa on sitten, tai saarissa on se pääkaupunki. Me mennään siihen pääkaupunkiin. Ei, siinä nähdäänpä sitten taas seuraavalla videolla. Toisella puolella on sateenkaari meitä saattelemassa eteenpäin ja toisella puolella hieno auringonlasku ottamassa meitä vastaan. On kyllä hienoa.